Second Lifeissa on mukava rakennella kaikenlaista. Opetan sinulle nyt, miten voit rakentaa vaikka hauskan yksinkertaisen television. Yläpalkista löytyy kohta Build ja sen alta Select Build Tool. Valitse täältä Create ja saat eteesi paletin, jossa on alkeiskappaleita. Täältä valitsemme kuution. Ja kun klikkaat tässä lähellä maata jossakin, niin siihen putkahtaa mukava kuutio. Tämä kyseinen kuutio voidaan sitten siirtää vähän sopivammalle kohdalle ja sitä voidaan venyttää. Laitetaan tänne palvelukohtaan Stretch. Venytän sitä vähän televisiomaisemmaksi. Tämä voisi olla ihan hyvä television perusmalli, perinteisen vanhan putkitelevision perusmalli. Teen tästä saman tien heti kopion. Ja kopioiminen täällä Second Lifeissa tapahtuu mukavasti. Pannaan pallukka tuonne kohtaan Move, sitten vaihtonäppäin pohjaan ja hiirellä kiinni. Ja nyt kun vähän vedetään, niin saamme ihan toisen uuden hienon kuution. Nostan sen tästä vähän ylemmäksi, niin huomaat, että no kuutiohan se sinä on. Vedän sitä myöskin vähän ulospäin tuolta alkuperäisestä, ihan pikkasen. Tästä kyseisestä kuutiosta me teemme tähän televisioon kuvaputken. Ja minä vähän venyttelen ja vanuttelen sitä. Itse asiassa aion vähän tehdä sitä pienemmän kuin mitä tuo alkuperäinen. Ja erityisesti teen siitä sitten vähän ohuemman. Otetaanpa tuota vihreästä pallukasta kiinni ja puristetaan sitä vähän kasaan. Saa olla pikkasen paksumpi kuitenkin. Nyt voisi hakea sille sopivamman sijaintikohdan. Tässä otetaan se vähän ulos tuolta rungostansa. Nyt teen tämän television rungolle uudenlaisen pinnoitteen. Olen aktivoinut sen. Täältä ollaan valittu kohta Texture. Klikkaan paletista uudelleen tätä kohtaa Texture. Tuolla tuo hanskakäsi heilahtaa. Silloin tänne avautuu uusi valikko. Ja täällä on alimmaisena tällainen kohta kuin Library. Täällä kirjastossa on erilaisia valmistekstuureita, joita ei tarvitse itse tänne siis mitenkään välttämättä hankkia. Kaikenlaista kivaa löytyy täältäkin. Library Textures. Ja täällä on valmiita kansioita. Dirt Sand Ground. Floor Tile. Hair Textures. Kaikenlaista kivaa. Ja minäpä täältä nyt nappaan sitten vanhaan televisioon hyvin sopivan Wood. Täällä voisi esimerkiksi mahonki olla ihan hauska aina tuohon television pintaan. Aika kivalta näyttää mahonki. Loistavaa. Siitä tulee hyvä runko. Nyt alkaa erottua jo tuo tuleva kuvaputkikin tässä aika mukavasti. Siellä se on. Zoomataan vähän lähemmäs. Niin, aika mukavalta näyttää tässä. Laita tähän televisioon nyt minkälaisia pieniä nappuloita, niin selviämme tästä itse pääasiasta. Nappulat, sinne on ihan helppoa sitten lisätä nekin. Ja kun tähän tulee kuvalähetys, niin meidän täytyy valita tälle blankko-tekstuuri. Tästä kuvaputkesta tulee nyt täysin valkoinen. Nyt siinä on, että se on blank. Ja väripuoleltakin siihen voi hakea sitten vaikka tuolta ihan valkoisen ja laittaa näille myöskin täyden kirkkauden näille kuvaputkiosioille. Pannaan tuolta Full Bright. Nyt se siinä oikein hehkuu hienosti tuo kuvaputki. Onpa jännä, että tämä maalipinta jäi vähän laikutkaan näköiseksi. Ja tuohon pitää saada nyt vielä sitten sitä ohjelmaa tähän televisioon ja sitähän me saamme sillä tavalla, että olemme etukäteen tehneet vaikka jonkun videoluennon, joka sijaitsee pilvipalvelimella jossakin. Ja minulla on täällä paljonkin erilaisia äänitiedostoja ja myöskin videoita Dropboxissa pilvessä. Täällä on Supikoiran ruumiinavausvideo. Siitä kopioin julkisen linkin. Tuolta se tuli työpöydälle se kopio. Ja tämän jälkeen sitten laitan tänne palettiin Select Face, eli valitse pinta. Ja näin, kun aktivoin tuon meidän hienon kuvaputkemme ulkopinnan, voin sinne sijoittaa tuon äskeisen linkin.
Täältä alhaalta löytyy kohta plus. Se avaa ikkunan, johon voi kirjoittaa nettiosoitteen. Ja täältähän me sen suoraan ihan peistaamme siihen. Muistamme ottaa ruksin pois kohdasta Autoplay Media. Ja sitten tuosta voi klikata vaikka Reset, jos haluaa. Ja sitten lopuksi OK. Ja nyt vielä tärkeä seikka on se, että nämä kaksi aihiota, eli tämä runko. Ei ole nyt sieltä lähti jo ohjelma soimaan. Kuvaputki ja runko pitää linkittää toisiinsa niin, että kokonaisuus sitten kulkee yhtenä klimppinä, eikä niin, että jää pelkkä kuvaputki vaikka meille tuonne omiin kokoelmiin. Pannaan täppäkohtaan Move, sen jälkeen sitten vaihtonäppäin alas ja aktivoidaan sekä runko että kuvaputki ja täältä klikataan Link. Nyt ne on linkitetty. Ja näin me voimme tästä mukavasti sitten vaikkapa lopettaa tämän rakentamisen. No nyt on hyvä testata, että toimiiko se televisio, kun klikkaa tuota kuvaputkea, niin se hetken aikaa miettii. Ja pannaan vähän volyymiä. Sieltähän se alkaa tulla tuo esitys näkyviin tästä yläreunasta. Klikkaamme plussaa, niin saadaan se tähän vähän lähemmäksi. Samaten nyt tässä näkyy hienosti tältä vatsaantelon puolelta maksa. Tässä on näitä maksan lohkoja. Mä en tiedä kuinka monta niitä nyt sitten mahtaa. Tuntuupa hienosti pelittävä. Ja se vihreä on siellä se. Pörisee nyt tuo televisio. Se kurkistaa tuolta maksan alta. Pistän sen pois päältä. Ja nyt tämä kyseinen vehje on tästä sitten mahdollista ottaa omaan digitaaliseen matkalaukkuusi. Klikkaat hiiren kakkosnappulalla, valitset tuosta, että take. Ja nyt minne ikinä menetkin, kun klikkaat täältä tämän digitaalisen matkalaukkusi auki ja valitset recent, niin siellä näkyy object. Me emme tätä nyt nimenneet millään tavalla tätä televisiota, mutta tuostaan se voisi sitten nimetäkin rename. Ja laittaa vaikka, että demovisio. Se ei olekaan televisio, vaan demovisio. Tuosta otat kiinni, tipautat sen tänne meren pohjaan. Ja siinä se sitten on. Ja voi hakea vähän mukavamman kohdan taas klikkaamalla kakkosnappulalla, valitsemalla sieltä edit. Ja sen voi panna vaikka pöydällä. Näin näppärää se sitten on.